Mä olen Katja Havula, Turun seudun omaishoitajat yhdistyksen toiminnanjohtaja ja me ollaan nyt täällä Turun seudun omaishoitajat yhdistyksen omaishoitokeskuksessa. Täällä omaishoitokeskuksessa meillä on päivätoimintaa ikääntyneille ja kaikki ovat tervetulleita, ei tarvitse olla omaishoitaja tai siis omaishoidettava tai läheistään auttava. Tänne on kaikki ikääntyneet tervetulleita, jos asuu yksin tai yhdessä toisen kanssa. Päivätoiminnan hinta on 18 € ja se kattaa aamupalan, lounaan ja iltapäiväkahvin sekä sitten koko päivän toiminnan. Se koko päivän toiminta on erilaista toimintaa, muun muassa tuolijumppaa, erilaisia tietovisoja, yhteislaulua, bingoa. Sitten voi käydä vähän ulkoilemassa tuossa ulkona, kävelyllä meidän ihania vapaaehtoisten tai työntekijöiden kanssa. Jos autat läheistäsi tai sinusta tuntuu, että tässä voisi olla omaishoitotilanne nyt käsillä siellä kotona, niin toivoisin, että otat yhteyttä tänne omaishoitokeskukseen, niin voidaan yhdessä sitten sitä asiaa selvittää ja voimme neuvoa, miten siitä tilanteesta voidaan mennä eteenpäin.